Niin, siis nyt tontut ovat sitten vihdoin siirtyneet sanoista tekoihin, varovasti nyt aluksi, mutta mikä nyt on ollut se viimeinen pisara, joka on ajanut tähän? No kato, siis tää nyt on ollut joku 30 vuotta, niin tämähän on ollut se niin kuin, näiden niin kuin, nämä sikariportaiden jätkät, jotka päättää, jotka nyt on niin kuin, musta niillä on tullut selkeä semmoinen kato siinä muutos, että kun saatu tuolta maan päältä kaikki niin kuin tasaiseksi, niin että mitähän me nyt keksittäisiin. Nehän saatana päin, joo, mennään maan alle, kato, aletaan louhia sieltä ja lähdetään sinne niin kuin tekemään. Nyt sitten niin järjestelmällisesti alettu niin kuin tulemaan tuonne maan alle. Maan alle niin kuin louhitaan ja saatana tehdään kaiken näköistä kuoppaa ja tullaan ja duunataan sinne autotallia ja kaiken näköistä metrosysteemiä ja sun muuta. Ja tehän ette voi siis elää maan päällä. Ei, kato, nimenomaan tietoisena hyvin siitä, että meidän niin kuin herkkien aistien niin kuin saatana, että meillä on niin herkkä hajuaisti, ettei niin kuin maanpäällinen niin kuin noi pakokaasut ja niin kuin akku ja parfymit ja keinovalo, joka käy silmiin, meillä on niin herkät silmät, että ei tää nykyään me enää pystytään, että meidän on pakko vetäytyä niin kuin tonne nurtsin alle. Teillä on myös vieraita siellä maan alla, te ajetaan näitä. Joo, no kato siis sehän tässä on sitten paradoksaalista, että nämä niin kuin peikot ajetaan sitten niin kuin haisuvat peikot, jotka jätkät tulee niin kuin koko omaisuus muovipusseissa, niin ne ajetaan sinne alas sitten, että niitä ei jakseta tsiikata enää tuolla niin kuin normaali-ihmisten ympyröissä. Ne tulee sinne meidän kulmille lorvin nurkissa nukahtelee ja ne jätkät dunkkaa saatana pahalle. Että siellä meidän jätkät herkkä hajuaisti, niin ne bögräilee ja nehän on niin vitun aggressiivisia, että silleen kohtuuttomat, kun ne, mitä kaikkea ne kiskoo, että ne on niin omissa maailmoissa, että siellä saa aika tarkkaan tsiikailla, että mikä edellinen tulee vastaan. Mikä siinä on sitten, että te ette voi, tuollahan on maaseutu täynnä epäilemättä tunneleita, tai tilaa ainakin rakentaa uusia. Joo, on siellä saatana, mutta joku kumma niin kuin järjestelmällinen alkuperäisstadilaisten niin kuin ajaminen niin kuin tonne periferiaan niin kuin, lähiöihin ja muualle. Sitten nyt se ei riitä vaan, että maan alle, että painetaan jätkät siinä nyt niin kuin kokonaan, ettei niitä tarvitse tsiikailla. Ja se tuntuu jotenkin niin nurinkuriselta, että sitten Landelta niin kun massoittaa tulee tänne kaikennäköistä paskajaakkoa, niin kun, jotka haluaa tätä jenkkihössöä ja haluaa itsensä niin sitten niin kun, saada sen elämänsä eka puvu ja sen kiva firma ja hillo alkaa sitten käärittää stadissa ja kaiken maailman tuommoista niinku usvaa, että... Minkä takia teitä ei enää sitten oteta tosissaan? Mikä tässä on tapahtunut? Mikä muutos tässä on vuosien aikana tapahtunut, että tällaista voidaan tehdä teille ilman, että teillä on enää mahdollisuutta valittaa? No kyllä mä sanoisin, että kaikki aika kato. Se on niin kuin toi vuosi 52 olympialaiset. Tuotiin kokis Suomelle. Alettiin niin tätä jenkkihössöä niin tuomaan tänne ja purkkaa tätä ideaalimallia, josta sitten myös niin tehtiin tämä tonttu, jenkkien ideaali tonttumalli. Se on niin tämä meidän kohtalo siinä, että tehdään tämmöinen pieni velmukaveri, että no, joka kato sit säteilee siihen, että esimerkiksi nämä kulttuuripuolella, niin kuin, että nämä vitun niin jakkopukuset, nämä läskisäkit, jotka istuu näiden rahakirstojen päälle, niin nehän kato luokittelee meidät ihan tuonne jonnekin sirkusosastolle nykyään, että vittu pellejähän ne on, että ei järjestelmä, nyt me ollaan siinä tilanteessa jo, että kun me ajetaan järjestelmällisesti tämän yhteiskunnan ulkopuolelle, että me otetaan Kela-korvaukset, työttömyyskorvaukset, kaikki tuki pois ja aletaan olla siinä tilanteessa, että jätkien, että ei ole saatana puurahiutolaisia fyrkkaa. Eli tämä tonttukirjo ja lastenkirjojen todellisuus ei pidä paikkansa. No kato just tämä sitten tämä kunnas. Tämä varsinainen pääpiru, joka saa ihan vapaasti jo vuositolkulla ja piirtänyt meidät semmoiseksi vittu aivottomiksi vappupalloiksi tuonne jonnekin tunturijuurelle tanssimaan jenkkaat hipsis pipsis, pimpeli pomppeli, keräämään tammiterhoja jonnekin pusikkoja. Sitten vähän tullaan lapsille jotenkin velmuilemaan, smygaille ikkunan takaa. Pienille lapsille opetetaan pienestä pitäen, että nämä jätkät on siellä ikkunan takana, ne on kurkkimassa, kun sä menet nukkumaan. Ja jotenkin semmoinen likainen No hyvä, mutta oikeuttaako tämä sitten tämän kaltaisia ääritoimia, mitä nyt viime aikoina on ensimmäistä kertaa nostanut päätään?
No kato, näähän on vaikeita juttuja sitten. Siitä tulee iso soppa. Mulle riittää itse, mä en ota niinku kättä pidempää kyllä kainaloon. Että kyllä mä oon valmis vähän niinku, oon valmis vähän tää kättä ja painiin, mutta en mä niinku en mä lähde, mutta täysin rinnoin puolan näiden äärisiipien toimia. Jätkät niinku, tässä on kyseessä nyt kansantuho. Ihan saatana voi suoraan sanoa, että joku raja pitää olla, että saatana raja se on niin kuin Venäjälläkin, että jätkät puolustaa omaa rakasta kulttuuria, perinnettä, mutta siitä tulee liikasta jälkeen. Mun on pakko sanoa, että sille en mä halua pelotella, mutta että esimerkiksi niin kuin rajan takaa, että tuolta Siperiasta, sieltä tulee semmoista päällikköä, että ja ne on niin... Ja ne tekee iskuja nyt, mitä... No kato siis, tämmöisiä maailmanlaisia suuryhtiöiden, niin kuin, jotka tuo maahan kaikkea krääsää, limuautomaatti, kokisautomaatit pannaan vähän niin kuin hyrskymyrsky, ja sit käydään vähän niin kuin tekee jekkuu tuolla näille, jotka tuo kaikennäköistä tätä Onko teidän koko miehistö tämän toiminnan takana seisoo? No, kyllä se on aika yhtenäistä ja tiukkaa se rivistö, että onhan siellä nyt muutamia näitä niinku surullisia jätkiä, jotka mulla käy sääliä, jotka niinku sit lähtee väkisin alkaa yrittää muuttaa niinku tämän oman ulkoisen, leikataan parrat, otetaan lakki pois, joka tulee, kato tästä, se tulee tästä suoraan, että ei me saada duunia. Että niinku tämä jatkuva sorto duunipaikoilla, että vaaditaan varsin tietoisena siitä, että niinku parta ja lakki on meidän niinku kulttuurin ne pyhimmät. Niinku että vanha sanotaan, että tonttu ilman lakkia ei ole tonttu. Että vaaditaan, että ottaa niinku ajaa parrat. Niin työelämä vaatii, että... Joo, ne vaatii, että sun pitää olla sama näköinen kuin toi Seppo tuolla tai joku niinku kartsa, että se on jotenkin, että niinku se nyt siihen duuniin vaikuttaisi, että saatana vaikka mulla olisi niinku 5 metrin parta, mutta se on tätä nykyään. Mutta näitä riittää siis, jotka poistavat nämä merkit ja siirtyvät. Kyllä niitä tuo pyörii muutamia. Kaiken maailman ne saa jotain suojatuja paikkoja, niin kuin tuolla pyörii niin kuin vartioimassa ja muuta, ja vähän niin kuin jotain maalailee sitten jotain, että se on vähän niin sääli sitten, että ne on vähän silleen niin kuin sit vähän semmoisen apupojan asemassa vielä. Hyvä, kiitos. Joo, ei mitään, tää oli ihan naasta. Yes.